Hyvin lähtee 55 numerolla kuten Virta. Kärjessä siis 55 numerolla Valtteri Virtanen. Valtteri on raumalaisherrasmies tukemassa rahoille, Poblin for you, Kendall, Pelkonen Car Restoration, autopalvelu, J. Niskanen, Suomen imurikeskut, painoviike, Brätti, Laasu, Renkaat, maanrakennus, J. Kärkkäinen, Iskäiti, Eetu, Vilho, Eevi, Helmi, Samuel ja Nieminen. Kakkospaikalla siellä tulee Kalenin, Aino, Aino on konekuski Redulasta. Muita tietoja täällä ei ole. Kolmas paikalla tulee numero 70 Emeli Jalavikko. Hän on ammattikoululainen Kokemäeltä. Tukemus on pystykynä Motorsport AV 8. John ja Veivo Mäli Eura. Sitkin paino 100 paita ja luotivat Jalavikon kalusta, mutta kyllä vetoja löytyy, nousee siellä haastaa Kaleniusta ja nousee itse asiassa kakkospaikalle. Kalenius putoo kolmanneksi tuolla takamutkassa, mutta Kalenius taitaa kuitata heti takaisin, kyllä kuittaa takaisin kakkoseksi. Eli Jalavikko putoo sijalle kolme, kun tullaan kohti ruutulippua. Jukkainen Akkonen siis jatkaa semeihin, eli lähtövoiton tästä korjaa. Numero 55 Valtteri Virtanen, kakkonen numero 10 Kalenius. Ei jatkalla, kuten on mitään halunnut nerosia, joka on lähdössä teki karsiuhaa, kun kahdelle ensimmäisen oli vaikka semifinaalien puolessa. Elopaikalle. Eikö Santalan johdolla tullaan, Sallinen kakkosena kolmospaikalla ja sitten Pyry nousi ja hänen perässään tulee Prihti. Karsis pitää perää tässä kohtaa, kun mennään ensimmäistä kertaa tuonne takalenkille. Nousijoille varattelee asemia nousee tässä kakkospaikalle. Pyry on eurojokelais, herrasmies tukemassa Fiksus J. Sari, Rauman Sammutin, M.J. Reisik, Aapa, Äiti ja Iskä. Prihti on siellä kolmas paikalla, kun tullaan ensimmäistä kertaa. Nyt siellä Prihtillä lähtee vähän kirjoittaa, pysyykö pyörillään, pysyy. Jää jonkun hännille siinä kärjessä edelleen Santalana, jälleen kakkospaikalla. Karppinen on Karppista, mutta pitkä on matka Prihdillä, kun ykkönen kakkonen vaan jatkaa semeen. Kärki kolmikko menee tuolla jo takamutkaan. Santalla johdolla tullaan edelleen nousijalle. Immussa kakkosena vähän jääneenä tulee Saureeni kolmanta. Nyt nousijalle puskee suoraksi. Saureeni hyötyy tästä, nousee kakkospaikalle. Nousijalle jää itse asiassa penkkaan kiinni varmaan. Kärki tulee täältä jo kohti maalia. Eli siitä lähtövoittoon ja semeihin. Numero 16 Janne Santala, niin ikään semeihin. Nahtraureen. Katsotaan tätä karsiutulta kolmossia, että käydään kiivasta taistoa. Kyllä siitä Prihti ottaa kolmossia, Karpinen on neljä ja keskeyttää ja joutuu sitten pyrin kolmossia. Näin pelu. Kyllä lähtee siitä Prihti. Sitten hänen perässään tulee numero 8 Heini. Eli nimetään leveetä lapeita perään, mitä sitä kukkua tästä kohtaa. Iso tuolla johdolla mennään siellä, yksiä tulee jotain hässäkkää siellä vähän sijoituksen. Tuottuu kakkospaikalle taitaa nousta Jaakku Terho. Hän on talonrakentaja Raumalta tukemassa rakennuspalvelu B.E. Hieronta apua, että autopalvelu S. Kartano, Ravintola Kallio ja Rauman Santti. Kärjessä tulee iso tuovalla menoja, nyt siellä menee pitkällä ja Eli se täytyy olla sitten Färgringi, joka sitten keskeyttää 38 numero lentää tuonne vallin taakse. Osa näkyy
Eli siinä oli vähän draamaa, siinä kaksi kappaletta keskeyttää kalustoa, toinen on tuo radan ulkopuolella, se pikku hinaustaa, kun tulee tämän lähdön jälkeen, kärki tulee kuitenkin sieltä jo kohti tornia. Eli siitä lähtövoitto on Semeihin numerolla 75, iso tuovola. Katsotaan toinen Semeihin ja sadan. Kyllä se on numerolla 39, eli Sauli Haavisto kolmatta numerolla 8 Ravihelin. Hänen jälkeen se tulee 57 numerolla Kukkula. Sitten näin päästään matkaan. Tasainen on kyllä rintama, katsotaan. Katsotaan neljää, sinne tulee 17 numerolla Österholmi, hänen perässään 42 numerolla Anttila. Sitten tulee numerolla 3 Lännistö, nyt on tupää vähän sekaisin 4-5 numerolla Peltolalla. Eli 45 numero Iiro Peltola, Vilppi lähtö, 78 numero Ari Käänteen, Vilppi lähtö. Eli 4-5 ja 7-5, Vilppi lähtö. Käänteen jääkin tuonne ykköspisteen jälkeen. Joutuu keskeyttämään. Kärjessä tulee edelleen 23 numerolla perätakalla. Sitten tulee 59 numerolla. Toivon ja perätakalla numero 7 yhtenä harvissa. Ja käänteellä aletaan. Peltolalle. Peltola on siinä. Takasuoralla menee hitaasti, katsotaan vähän uskeltaan kannuun ja keltään, eli hinaus hommia tässä ensimmäisen semin jälkeen taas tiedossa, kun perätakalla johdolla mennään ja tuo takalenki ja keltaisesti lippu liahuu. Näin sieltä päästiin keskeyttäneen auton ohitte tulla ja kohti maalin mutkaa. Nyt nähdään vähän taistelua finaalipaikasta, katsotaan miten tämä päättyy. Kyllä se tämä finaalipaikan ottaa. Perätakalla sitten tulee. Tämä pitää numero on, mutta taitaa olla Toivonen ottanut kakkospaikan. Ja se menee sitten 7-7. Nyt lähtee Sumi siitä. Sumi meni vaan näin. Perätalo Ville nousee siihen kakkospaikalle. Setälä lähtee haastaa, että ulkoolista kolmosparista. Katsotaan, miten päättyy. Kolmeen rinnan mennään tuonne ratakoodin. Kolmossa kossi. Suvi hyötyy vähän tästä painimista. Menee kärjessä siellä kohti A-finaalia. Setälä parantelee asemia, nousee siihen kakkospaikalle. Ville Perätalo putoaa kolmospaikalle. Hänen perässään taitaa tulla Jan-Erik Vanne. Katsotaan, kestääkö Suvi keulas, näyttää sinne vähän miehille ajamisen mallia. Kierros jäljellä, Setälä on noussut siihen jo ihan iskuja täytyy. Täällä edelleen siinä kakkospaikalla. Perätalon Ville on kolmospaikalla. Hetken putoo siinä itsellä kolmanneksi, nousee numerolla 12 Jan-Erik Vanne. Tarraa kiinni siihen sijoituserapaikkaan. Mennään viimeistä kertaa tässä lähdössä takamutkaan. Perätalo Suvi johdolla tullaan ihan edelleen. Setälä Joni on siinä ihan iskuetäisyydellä kakkospaikalla. Katsotaan, tyytyykö B-finaalipaikkaa vai lähtekö hakeen ohitusta. Nousee kyllä rinnalle siellä jo, mutta Suvi pitää sitä linjaa kiinni. Kyllä sieltä itse asiassa vaan Setälä nousee, eli sitten A-finaaliin kyskyt. Suvi Perätalo B-finaaliin ja perään oleva kansuilla vaan neljän perätään. Mä en tiedä.
Kalle. Ja meillä on vitopäivä laittaa viidentenä. Nyt tulee lippu ja numero 47 Marjo Koivisto mustavalvoinen lippu syy kiilaaminen. Eli 47 varoituslippu kiilaamisesta. Koiviston johdolla tullaan siellä Penttilään kakkospaikalla. Eli pikku breikki tämän lähdön jälkeen, kun tuli kaoto, niin hinoilla jo tarkistellaan kuljettajaa. Lähdetään viimeiselle kierrokselle Saureen ja sinä kolmaan. Neuvospaikalla tässä syörii 104 numerolla Rautanen, pääsee kyllä jatkoon. Saureeni järjelleen kolmas arva, nyt siellä pyörii Kalenius tuolla keskihammalta, pääsee kuitenkin jatkoon. Näin tulee kärki jo takasuoraan, sieltä edelleen tullaan Koivisson Markon johdolla. Penttilä yhteiselevänä kakkosena, sijoitusedaspaikasta väännetään siellä tosissaan Niemisen ja Saureenin kesken. Koivisto kääntää kuitenkin kohti ruukulippua, niin siitä vastuvoittoi A-finaaliin, B-finaaliin, 73 Penttilä. Sijoitusedään menee sen numerolla 20 Jari Nieminen. Ennettäkö lähdössä on numerolla 65 Saureen. Hänen perässään tulee 66 numerolla Kalenius. Ja sitten sieltä kiertelee vielä 104 numeroa Rautanen, niin Suisko joku siitä sieltä kertaa tuon yksyt pisteen jälkeen. Voittaja A-finaaliin, kakkonen B-finaaliin, kolmannen sijoitus erään. Turvalippu pois. Tapanen rintamaksu on Tekola valuu vähän leveäksi. On siellä kakkospaikalla. Salminen on tässä kohtaa neljäntenä, kun tuolta koitan pärejä poimia. Tullaan ensimmäistä kertaa tornia. Eli Rekola on siitä B-finaalin paikassa kiinni. Kärjessä tulee 31 numeroa äänenä. Sillä tekee saa kerkiä kääntää. Saarelan perässä Salminen. Salmisen perässä tulee numero 2 Aatula. Siinä hänen perässä tulee 75 numero 1. Noin kuotikierrosta matkaa maaliin. Katsotaan kärki kaksikkoon siellä vähän karkuteilla. Sijoituserapainasta siellä vielä väännetään tosissaan. Katsotaan. Nähdään me siellä ohitusyrityksiä. Vielä se on Virtasen näpeissä, kun tullaan takasuoralle. Nyt lähtee Rekola hakemaan sitä vähän ulkoa linjaa. Katsotaan, kuka onnistuu. Saako alha pidettyä kiinni. Alha yksä pyöräntää. Sitten lähtöpuistaan pystyy. Rekola kakkosena 31 numero. Ja taitaa kolmanten maaliin tulla sitten 5-4 numerolla Saarella. Se varmistellaan nekin täällä maali tuomaan. Näin mennään. Hyvin lähtee Saaretta sieltä. Aavesta lähtee kiertää matkaa, se valuu kyllä vähän leveäksi ja neljäntenä. Kärjessä nyt edelleen 74 numeroa Tarkka, sitten sieltä taitaa tulla Tuomas Ilkuolla kakkospaikalla. Hänen perässä tulee Kojola, Kojolan perässä Haavisto, sitten tulee Kalenius. Mennään ensimmäistä kertaa tuonne kaukaisimpaan kohtaan radasta, lähdetään tulee kohta tornia. Vähän siellä loikitaan, mutta ei se mitään, se on hieno näköistä. Tarkka tulee edelleen sitä kärjestä. Kierros mankaa maaliin. Siellä tullaan kahta kolmeen rinnan, katsotaan Haavistotaan käännettyä tuonne sisälle voittaa. Yhden sijan nousee siinä kolmanneksi.
kakkospaikan pitää edelleen Isotuomola. Kyllä se niin käy, että pojalla tukoo sieltä nelospaikalle. Sijoitus eräpaikassa on kiinni Haavisto, kun mennään viimeistä kertaa tähän lähtöön perämutkaan. Edelleen tullaan tarkan johdolla, sillä tarkan kannalta näyttää hyvältä. Siinä on pieni välimatka kakkossijaan, viimeinen mutka sitten vielä. Eli siitä lähtövoitto A-finaaliin. Mika on tarkka B-finaali numerolla 18 Isotuomola. Tätä taas Isotuomola numerolla 39. Näin saatiin aina. Se vettosti. Mutta sitten muun muassa täällä oli, täälläkin oli. Se osallistuu neljällä autolla mennään, eli käy Haavisto saarella, jos hän on jo varanne. Hyvin lähtee täältä 12 numeroa Jane, eli Vanne käy tärkeä taas. Paikalla Haavisto neljänteenä pyörähtää tänne kasan päälle. Taitaa jäädä Volvo siihen, vähän siltä näyttää. Kolmantena tulee 17 numerolla 93. Kyllä maapipalveluvolvo jää sinne jatkoon prosentoon, ei auta mikään, ja Nieminenhän tähän lähtöön ei edes osallistunut, eli kolme autoa siellä kiertää, ykkönen kakkonen jatkaa B-finaalin puolelle. Kyllä sieltä ovi aukeaa, eli näin sitten Haavisto keskeyttää sitten. Hän oli neljäs tässä sijoituserässä. Kärki tulee tältä ja lähtee kohti viimeistä ratakierrosta. Edelleen tullaan Jan-Erik Vanteen johdolla. Yhtä selvänä kakkosena tulee siinä Saarela. Pieni pääni Saarela jälkeen tulee. Ja Jötterin holokkuu. Saarela on näin, koska ykkönen kakkonen jatkaa B-finaalin puolelle. Vanteessa kärjessä menojaan, hyvältä näyttää hänen kannaltaan. Nyt siinä on saanut pikkusen venittyä Saarellakin välimatkaa jo Österholmiin nähden. Mennään viimeistä kertaa tähän lähtöön tuonne takamutkaan. Ei tässä ihan ohitusyrityksiä tarvita enää nähdä, jos ei viimeinen mutka niitä tuo tullessaan. Tästä kääntää Jan-Erik Vanne kohti ruutulippua. Eli hän kirjataan sitä lähtövoitoja paikalle. B-finaali todennäköisesti 54 numerolla Saarella ja kolmantena maaliin tulee Österholm. Lähtö valmis Kölyyn radiota, turvalippu pois, eli yleisöluokat B-finaalia. Kolme kierrosta ja tiedetään nousia päivän päälähtöön. Tasaisesti lähdetään, nyt lähtee Kärki taitaa sieltä vaihtua, Saarella lähtee hakemaan ohitusta ja nousee itselle kärkipaikalle, kun on kaksi kierrosta matkaa maaliin. Saarella johdolla mennään, nyt otetaan hakkut naakka toivon. Tornia lähtee viimeiselle ringille, edelleen tullaan Saarella johdolla. Yhtä selvänä kakkosena 59. Isotuomola nousee kasurivanteessa jahtaa ne nyt perätaloa. Kärkikaketko menee naarevan johdolla ja takasuoraan. Penttilä on kolmospaikalla. Saarella kääntää sieltä kohti takasuoraa ja tullaan kohti ruutulippua.
Eli näin siitä lähtövoittoon ja A-finaaliin nousee 54 numerolla Samuli Saarella, niin ikään numerolla Toivonen. Kolma B-finaali tänään huomenna. Sitten katsotaan B-finaali 4. Kyllä se on suken perätalo, tulee numero 2. Näin poistuu turvalippu kaikki valmista yleisöluokan A-finaaliin Huittisten lautapalvelu JMS:ssä ja näin päästään matkaan. Sitten joutuu 23 numerolle, eli perätakalla keskeyttää tuohon ekaan mutkaan. Viidellä autolla mennään tätä Huittisten laatupalvelu JMN A-finaalia. Tarkka kirjauttaa ensimmäisen kierroksesta, että ei lukee uudet sedellä aina. Tästä päästään kökkereistä ohi, seuraava odottaa sinne heti keskihampaalla. Ollaan noin puolessa välissä tuolla yleisöluokan A-finaali ja siitä on läpät auki ja tehty ratasuoraan. Edelleen mennään tarkan johdolla, siellä setällä kakkosena, Koivisto kolmospaikalla, Saarella neljäntenä, hänen perässään tulee sitten Rekola. Sijoitukset muuttumattomina, kärki kolmikko on vähän varkuteilla, kun siellä setelää rupeaa haastamaan kärkiautoon tarkan nimiin. Kuitenkin kirjataan toinenkin kierros, lähdetään viimeiselle kierrokselle. Nyt siellä setelää ajaa itse kyllä vähän itäpenkkaa ja häviää siinä. Ainakin kaksi sijaa, Saarella nousee kolmas paikalle. Sieltä olisi takainen ripustus pettää setälältä, näyttää vähän siltä, että draamaa tarkka menee kärjessä menoja, voimassa loppuspaikalla, Saarella kolmas paikalla. Taitaa joku setäläkin kyllä keskeyttää, mutta se ei uskalla mennä ohitse, nyt Rekolla menee, kun auto toppaa, näin tullaan sitten jo takasuoraan. Eli hinattavalla siellä on kolme kalustoa, näin tullaan tarkan johdolla. Kohta maata mutkaa Koivisto nousee siihen iskuetäisyydellä. Katsotaan onnistuuko vai ei. Ei taida onnistua. Kyllä sitä Huittisten lautapalvelujengillä voittaa tänään 74 numerolla Mikael Pärkkä Kokkonen. Tänään Parkopoliitto yleisöluokan 3 numerolla 54 Samuli Saarela. Sitten yleisöluokan 4 kiertelee alueen palveluilta. Täältä löytyy kaiken näköistä makkaraa, kahvetta, sämpylää ynnä muuta. On metrilakua, on pehmistä, niin nautitaan tämän keräilyverien puolella. Sitten lähdetään, hävin lähtee perävamo, niin ikään 11 numero on kalanen, ja se ei anna kärkipaikkoa. Se tulee tittuna, eli numero 1 Soini Juuso Salaminen, Vilppi lähtö, eli 11 numerolla Vilppi lähtö. Salminen on siellä vitospaikalla tässä kanssa Vilppi lähtöön aalla. Kärjessä menee 17 numerolla Österholmi. Hän on yrittäjä sähköasentaja Tammisaaresta tukemassa Österholms EL. Dödenina Österholms Jyp Jänsti Hieno ja Mikael Lindblad ja Devin Bergs Blood. Näin ja kakkospaikalla tulee Samppa Kalenius. Sampaan auton asentaja Sääksmäeltä. Muita tietoja Kolme ensimmäistä siis jatkaa suoraan välieriin. Lopuiten tieviä keräilyyn ja nousee Salaminen haastaa. Nyt on perätalotetta viimeistä suorasta jatkopaikasta. Perätalo on siellä kolmas paikassa viiviin. Salaminen on sinne ihan isku etäisyydellä. Pari mutkaa aikaa yrittää. Kärki tulee täällä jo kohti maali mutkaa. Tilanne muuttumaan, eli sitten lähtövoitto on numerolla 17 Mikael Österholm.
vähän näkymäesteitä on kakkospaikan otsaan numerolla 10 Samppa Kalenius. Ja kolmantena tulee maaliin numerolla 11 Salminen, 4 alkuperässä on Suvi Perätalo, sitten tulee numerolla 12 Kaukola, hänen perässään numerolla 6 Markkuliela. Sieltä kiertelee vielä numero 4 Timo Leino kohti maalia. Näin saatiin tuuppareiden alkuperät käyntiin, mennään lähtöön numero 2. Siihen osallistuu Aleksi Isotuomolla, sen kyllä on muassa HKV Viiatilla, Samuli Lahti. Perätalo pitää ainakin hetki, nyt siinä vapaa-paikalle on 1 numerolla Laaksonen, kolmantena tulee voimaa värejä, eli täytyy olla Silvennoinen. Silvennoinen parantelee asemia, nousee Laaksonen tuli toiseksi. Sitten siellä on patosuvaa värejä, eli jonkin siellä taitaa olla joko Saurini tai Alho, täällä on kaksi patosuvaa kuplaa, niin eikä numerota nää. Siihen joutuu keskeyttämään ilmeisesti Jakonomski tuohon ykköspisteen jälkeen. Kärki tulee täältä jo kohti Tornia ja lähtee viimeiselle kierrokselle keltaiset liput liavuus näin ykköspisteelle. Edelleen tullaan numero 8 tällä Isopuolella Johanolla. Jätetään ja kakkospaikalla on kolmantena, sitten tulee 35 numero Tauri. Perätään 31 numero Maala. Sitten täällä kiertelee 30 Perätalojoukko äänillä. Hän on tiesä vielä kereilyveriin puolelle. Siltä vähän näyttää, jos se ihmeitä saatu. Perätalo keskeyttää siitä. Kärki menee tuohon takamutkassa. Kärki kaksikko on vähän harkuteilla, mutta kolmelle ensimmäiselle siis paikka suoraan välieriin. Viimeisessä välierämaivassa on vielä tässä kohtaa kiinni Samuli Laaksonen, kun kärki tulee jo kohti ruutulippua. Eli siitä alkuerän voitto on numerolla 18. Aleksi Isotuomolla. Vallinti vaihtaa heti tyyhkehkehää ja menee varikolle, että nyt siellä kärki taitaa vaihtua poikasta parantelee asemia ja nousee kärkeen. Takaputkaa ensimmäistä kertaa, että poikasta vaihtaa johdolla. Marko on asentaja, 50 asentaja Pinsi, joka on tukenut kotiväki Harjovalan autopalvelu. Joo, Pörtti, Kuletti, Iä, Saarainen ja Yhä, Evokin autovaraus. Näin on korvella saanut. Koivisto saanut vähän revittyä. Välimatkaa siihen menee. Lähtee kohti viimeistä kierrosta. Kolmas paikassa väärätään tosissaan. Nyt siinä on lukemalla kiinni. Tässä on kolmas numero. Tältä siellä on kolmella. Kortelalla jotain ongelmia. Siinä on tippuu tuolla pisteen jälkeen. Nelospaikalla on 45 numerolla Peltola. Suunnalta näyttää Korpelan kannalle hitaasti. Kiertelee aikaan keskeltää, ajaa tuosta suoraan kyllä siltä näyttää, eli Korpela näissä keskeltää alakuleiransa. Mitään vielä on paikka sitten keräilyjen puolella. Kaikki on vielä mahdollista. Koivisto tulee sieltä jo kohti Tornin putkaa, eli siitä lähtövoiton kirjauttaa 47 numerolla Varmo Koivisto, lähde kakkonen. On numerolla 46 ja Sallion pää. Ja lähdön kulma on numerolla 42. Pikku Atsila ja jatkavat väliin. Areena taas siinä kondiksesta päästään jatkaa. Eli Tuomala Virtanen, toinen Virtanen, Laini Setälä ja Koskinen. Ykkös, kakkos, kolmos sijalla suoraan välieriin. Tasainen on rintama hyvin lähtenyt. Se on 52 numero Tuomela, 3 paikkaa.
Hänen perässään taitaa vasta Riku Virtanen. Me olemme kanssa täytyy sitten 056, joka on siellä nelospaikalla. Setälä kääntelee sieltä jo kohti takasuoraa. Setälä. 31-vuotias yrittäjä Hämeenlinnasta. Häntä tukemassa hallitsurakointiosakeyhtiö TMK ja Louhinta Viso. Kakkospaikalla on 50-vuotiaalle ollut Lallilainen. Numerolaiset herrat miettivät. Käydään tiukkaa kamppailua, katsotaan kuinka se päättyy, kyllä siihen taitaa nousta Israelissa nyt Virtanen kiinni kolmas paikkaan, eli Virtanen. Tämä meinaa vähän näytä kaatua. Korjataan, no ei mitään hätää. Näin sieltä tullaan kohti maalia Setälän johdolla. Eli siitä alkuerävoiton kirja ottaa numerolla 61 Joni Setälä, yhtäsenä 2, 59 numerolla Lauri Laine ja kolmannen ratissa jatkaa numerolla 56 Riku Virtanen. Näin rupeaa olemaan kaikki varmasta tuupparin luota viimeiseen alkuerän lähtöön, eli lähtö numero 5. Pentti Lätikka, iso tuvalla pallinpää, Terho ja Rautanen. Rautanen, joka pyörähtää ekaan mutkaan. Ainakin tässä kohtaa jääkin hiljaa Pentillä, jolla ollaan mennään kohti takasuoraa. Maata löytää Katikan koirikki, äiti Pekka Maijala, Uskku ja huoltomies. Kyllä sitten Rautanenkin pääsi jatkaa, Jouko Hännillä kärki tulee täällä jo ensimmäistä kertaa tonnin kohdalle. Katsotaan, siellä lähtee Kalliopää haastaa kärkipaikkaa ja kääntää siihen keulaan. Näin tullaan kohti maali ja siellä kärkipaikalla edelleen 86 numerolla, eli Jasper Kalliopää lähtövoittaa, kakkonen on 75 numerolla. Iso tulokunta tulokunta on 24 numerolla, Pikka, sitten tulee 73 numerolla, Metsä, Perhä, Tero. Lähtö valmis kajahtaa luureihin, eli Rallan Grekolla Heliin, Virtanen Järvinen, Nikkilä, EVK, Nalaveri, Ykkun, kakkonen väliin, sieltä 36 keräilyeriin. Hyvin lähtee 8 numerolla sitten Heliin. Ottaa kärki paikkaan. Erkki Nikkiveren kolmas paikalla nyt siihen pyörähtää. Pari kalustoa sieltä taitaa Järvinen jäädä tuohon ensimmäiseen mutkaan. Nelospaikalla on kakkosnumero Rauja. Myös seikka numero, eli Rekolla jää tuohon ykköspisteen jälkeen autoon radalla, mutta numero 19 on sen näköisesti, että seistä kyllä omivoimin lähde irti. Helin johdolla mennään ensimmäistä kertaa takamutkaan. Virtanen tulee hänen perässään kakkospaikalla. Virtanen on pienkone korjaaja Kuusijoella, häntä tukemassa Ypäjän monitoimimies Pasi Kasurinen, Pro Väri, Klassik, Katristus, oma lompakko, taskupohja, kolikot ja kullan palautuskuidit. Sukulaiset ystävät ja kaikki muut tontilla kävijät. Juuri näin yhteinen harrastus on täällä. Katsotaan sitten kolmas paikkaa ja tulee liput, kun täältä käy. Ei,
eli hinaushommia sitten tässä ensimmäisen EVK-alkuiden jälkeen kaksin kappaleen. Pientä breikkiä tarkoittaa siis ennen kuin päästään jatkaan. Kärki tulee sitten edelleen Helinin johdolla ja takasuoraan kohti ruutulippua. Eli siitä lähtövoittoja väliin numerolla 8 Rami Heliin. Hän saa seuraa numerolla 13 Harri Virtasesta. Kolmastaan lähdössä on numerolla 20 Erkki Kisa ja 14 numerolla 2 Juuso Rauhe. Näin nousee kierros, nyt kohta päästään mahtaan, eli nyt. Hyvin lähtee, että 26 numerolla Nieminen. Keskeytään, niin keskeytään, kun käsää Marisol. Kuusi numero, miksi tää on Laapottille, siellä sisäpuolella pääsi kääntää kärkeen. Kakkospaikalla on Nieminen, hänen perässään tulee Suhonen. Eli Laapotin Harri johdolla tullaan, hän on toimitusjohtaja Läykkä Citystä tukemassa Kerset osakeyhtiö Eura 4 Oy, Nehtä Läyliäinen, Urjalan rengaspalvelu, Kansisetti, Pakkala Pelti, Lope jätehuolto, Suomen erikoispumppaus, NP Tilipalvelu, Kotkimaan Gruppi, Pöylä Mopo, Marika ja Seppo Hakulinen, Vaimo, Vilma ja Tara. Näin kakkospaikalla Ari Nieminen, hän on luotsiveneen kuljettaja Kalannista, tukemassa laaturenkaat ja painopiste.prätti. Kolmantena tulee 34 numero Liku Suhonen, hän on varastopi Surjalassa tukemassa Tiil Etupelto, Mikko Jenni Kiviranta, C. Rentti, S.V. Kuivaus, Tampereen rakastusilmaa, Polemon osakeyhtiö, Monityö Helin Oy, Akaa maanrakennusosakeyhtiö, Asema Kätalakkari Oy, Huoltokeskus Ysi Auto Urjalasta, Autokulmempäävästä, Etupelto Oy, Pirkanmaan levityö, osakeyhtiö, oma puoliso, isä ja muu perhe. Taas on hinattavaa tässäkin lähdössä tuo ykkös-kakkospisteen välissä, sieltä kärki tulee jo kohti maalimutkaa, edelleen tullaan Laapotin johdolla, eli siitä alkuerävoitoja ja paikan väliin kirjoittaa 36 numero Harri Laapotti, lähdön kakkoneen väliin jatkaa 26 numero on Nieminen, kolmas on 34 numero on Suomen. Ja täältä vielä yksi kappale, eli numero on 24, Christian Nyström. Päästään matkaan, tasainen on rintama, hyvin lähtee 54 numerolla Saarella, Kaarella. Nyt siellä tulee pientä osumaa ja taas jää tuohon laki ruutuun, nyt kappale kaluttaa. Olisiko se ollut Lehtosen Rami? Varmaan vähän siltä näyttää, Saarella johdolla joka tapauksessa mennään. Saarella on tyhjän voittajana vammallista tukemassa. Ensi Oy, Tyrvään Tynnyri, Makkaratehtaan Sisureiraamo, äite ja iskä sisarukset sekä aikalauva muksu, kummipojat, mummi ja pappa, Mikko Tapsa ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä Peku. Näin on Saarella repinyt 150 metrin kauan, kakkospaikalla tulee Lempiäinen. Lempiäinen on toimitusjohtaja Kalannista tukemassa. Hänellä Oirialla minulla oli Marakat Ristymäki, Vahva Kylmäala oli Laatu Renkaat ja painopiste Prätti. Sitten kolmas paikalla on Pyrynousija, hän on Teurajoilta lähtenyt tänä aamuna häntä tukemassa J. Sari, Rauha, Samutin, Aava, Äiti ja Iskä. Sitten siellä tulee 51 numerolla Janne Keskinen, hän on kunnossapitopäällikkö Eurajoilta tukemassa varaosaliike J. Sari, Rauha, Samutin osakeyhtiö sekä Hankkilan koneen Rauha. Sijoitukset muuttumattomia. Saarella tulee siellä ylhäisessä yksinäisyydessään kohti viimeistä mutkaa ruutulippua, eli siitä EVK-luokan alkuerän lähtövoiton kirjauttaa 54 numerolla Samuli Saarella, jatkaa välieriin, katsotaan toinen välieriin meni ja taitaa olla numerolla 44 Lempiäinen, kyllä kolmas on 49 numerolla Kampiäinen, sitten tulee 51 numerolla Keskinen, niin hänen pitäisi tämä 67 numerolla Lintakukkula. Sitten on Harppinen, Kukkonen, Rikola ja Jalavi. Ykkös, kakkos siellä välieriin. Hyvin lähtee suuttu 9 ainakin kesken on vielä elopaikaliikko, kolmannet nouteet, Jalavikko siellä. Pikkasemia on parantelee siellä
kukkonen nousee ainakin yhden sijaan, on siellä vitospaikalla. Nyt siellä on jotain ohjelmaa, Jalapikolla menee pitkin poikin penkkuja, kärkikaksikko karkaa. Karppinenkin taitaa nousta ohi siitä Jalapikosta, ei, ja Jalapikko saa nyt taas juonen päästä kiinni. Lähtee takaa jo, mutta kärkikaksikko pääsi vähän karkyteille ja kahdelle ensimmäisellähän tässä on paikka suoraan välieriin. Edelleen tullaan Rekolapille johdolla. Tällä vielä kakkutaan pitkin vähän, mutta on Juutolehtinen, Lundbuvien auto- ja rengaspalvelu, Tuiskulan kone ja romu, Roni ja Veikoväri Eurasta, silkkipaino, satapaita, Uotina Service ja työkalumarket.fi. Näin Rekola kääntää siitä jo maalimutkaan kohti ruutulippua, eikä siitä lähtövoittoon numerolla 69 pilleitä, kun katkaa välieriin ja katsotaan toinen välimeeriin, niin se on numerolla 74 Jalavikko, 358 Lehtinen. Mitä tässä tapahtuu, Loveni sieltä pääsee jatkaa. Radioliikenne käy kiivaana, kuuntellaan tuleeko sieltä jotain vippuja hetken päästä meille. Kärjessä siis Tero Helenius. Elikkä Tero on ajoneuvoasentaja Keikylältä, häntä tukemassa Heleniuksen auto, kummi, sedä, sorella, Impalandi, rauta, rasti, brittin, talo, tiim, Ahmed, PR-tiimi sekä vaimo ja salli. Ja sitä tulee lippuja, elikkä 101 metri, lokahallan, mustavalkoinen tikku. Tässä menee 87 numerolla Ronja Järin pystytilä piirtilaa, hän on kokemäällä, suorinainen tukematon Reikolainen Eurassa. Onko toi nyt sitten kakkospisteen jälkeen kärki tulee täältä jo vaihtuneena kohti maalia, eli siitä lähtövoittoa numerolla 101 Petri Hallakangas. Lähdön kakkonen on 115 numerolla Tero Helenius. He jatkaa välieriin. Kolmantena ruutuviton näkee sitten numerolla 87 Ronja Järvi. Hänen perässään tulee 82 numerolla Juhani Lovee. Loveenin perässä kiertelee sitten ja kiitoksia, täällä tuli lähetys pehmistä tarjoille. Eli... hyvin lähtee, 45. Kärkiauto, joka siellä kaapautuu. Minulla kärjessä on nyt 11 numerolla Salaminen, hänen perässä on Venatolo 30, että tulee myös 6 numerolla Koskinen. Jotain pikku lippuja saadaan, eikä numerolla 12, Niikalas Kaukola, mustavalkoinen lippuun painaminen, eikä numerolla 12, varoitus painaminen. Näin tullaan siltä takasuoraan Salamisen johdolla. Juuso on Mekaneen asentaja Juupa, jolta tukemassa oma rahapussi ja HRT. Kakkospaikalla sinä numerolla 35, Perätalla Ville on myyty meille kallakautta, ja tämä tulee Perätalla. RTK-reisitti,
Kärki kaksikko on siellä vähän karkuteilla, katsotaan tuolla viimeiset muutoksia. Ykkönen, kakkonen tähtiin nousee välierien puolelle. Vielä mutkalla ollaan maalissa, sekä lähtövoitto on numero 11 Juuso Salminen, jatkaa välieriin niin ikään väliin. Ja katsotaan tuolla 30 perätalo. Kolmaten tullut kuntoon, mutta on kohtinen äänemmäinen saa lähtiä numero Rautanen. Sen takia, että ne ei vielä varmasti kuntoon, Niklas Kaupola. Mä ihmettelen, että siellä on nyt joku automa, se on varmasti peukku. Ja sitten meillä on tämä kaasut, karotut voi joku kaupunki, mennä ja mitä sinä. Näin saadaan turvalippu siikun kanssa jatkamaan, eli Jakonovski Virtanen Jyri ja Lamurilla. Samuel ja Penttilä. Penttilä seuraavassa sisäpuolella hyödyn siitä, kyllä Penttilä ottaa sitä kakkospaikkaa kolmannen syrjällä. Mennään ensimmäistä kertaa Lahankäärin Erik Jalonovski, jos sekatyömies Porista. Porista häntä tukemassa Kunmarenikin Meppijoki, Motor Market, Villa Poseidon, rakennuspalvelu Jalonen, SA Asennus ja rakennus. Raskaskodinhuolto J.P. Rajalla, Nakkilan autoharjoittama, hdp.fi, Rengas- ja kuljetuspalvelu J. Honkala, Suomen ikkuna- ja kattoremontit, Merko Hölynäämö, J.G. Motorsport, näin, kakkospaikalla tulee siinä Kimmo Penttilä, vähän leveellä lavella. Neljäntenä tulee 40 Anssi Korpela. Anssi on työjalta ja äässästä hän lukee Ahmed, Karita, Häitinen, Rautta, Petti ja Reikko, Viimi, Moskunen, Pamir, Viimi. No ne. Näyttää pitkästä aikaa siltä, että taidetaan selvitä ilman hinauksia ainakin tässä kohtaa. Kärkikaksikko tulee täällä jo kohti viimeistä mutkaa, eli siitä keräilyönä lähtövoiton kirjoittaja ja paikan välieri. Kolmen tapalla hetki tiedon on se, kolmen tapalla Penttilä, jotka on kolmannaksi varmaan Syrjälä. Sitten ne pitää nähdä aina viimeisenä. Jatkaa sitten välierien puolelle. Näin päästään reissun päälle. Hyvin lähtee 37 numero 0. Jotain ongelmia minua Terje Timo Leinolla. Kolmos paikalla tulee tässä kohtaa sitten numero 31, eli Jami Alaho. Kärjessä siis Kojola. Kojolaan LVI-asenta ja Alastarosta häntä tukemassa Hanhijoen korjausvaja, koneohjelmointi Iso Tuovola, Transpoint Hosike-osakeyhtiö, Turku Steel, Toimaan varaosapörssi, Äite ja Iskä, Nellipiia, Topias, johtaja Allu, Tume, Jousimies, Tamminen, Nasse ja Emilia. Hienosti on saanut Kojola siinä välimatkaa erivittyä muihin, turvallisen näköisessä johdossa kierros vie matkaa maaliin. Kakkospaikalla Kyllä Leino sitä lähtee kiertää vielä viimeistä kierrosta koko rahalla niin sanotusti. Vähän siellä kärkiä auto tufruttelee jotain, mutta ei kyllä veto hyydy yhtään. Turvallinen välimatka on kakkosijan. Siitä lähtövoitto on numero 37. Niin on voinut jatkaa välieriin. Ja niin ikään välieriin jatkaa numero 31. Jami Alaho. Näin saatiin sitten puhparin luokan keräilyerät pakettiin ja
laitetaan luokkaa, mennään EVK-puolelle. EVK-kyneily mennä sijoina valmiin näyttää seuraava, eli sijoit 1. Käytään matkaa. Kyllä lähtee tämä 58-numero Lehtinen. Kärkeen kasvattaa mikkiä, jotain ongelmia numerolle raikutella. Hän joutuu alkuerässäkin keskeyttämään, taitaa sama hommalla nytkin edessä kyllä. Raikunen lyö pyyhkeen kehään. Nyt siihen pyöritään kakkospaikalta, katsotaan. Siitä hyötyy 20 numerolla Erkkilä. Kyllä tämä on kolmat paikan ottaa, että 51 numerolla Keskinen. Keskisen perään lähtee se Virtanen Pertinpojan vatsilla. Kärjessä tulee edelleen siis Juuso Lehtinen. Pari sadan metrin kello seuraavaan. Kakkospaikallaan Erkki Nikkilä. Neljä autoa siellä kiertää rataa. Kolmelle on jatkopaikka tarjolla. Lehtisen kannalta näyttää hyvältä. Hän menee tällä menojaan. Kierros vie matkaa maaliin. Kakkospaikalla tulee Nikkilä. Kolmospaikalla on 51 numerolla Keskinen. Keskistä ajaa tasaa numerolla 63. Toni kirjoitellut meille pitää Toni Juvitsari Pyhärannetta. Tukemassa palo kone ja rengas. Kukka kauppa 65. Aika lähelle siellä nousee jo Virtanen, mutta ei kuitenkaan ole suoraan oikeutta. Tästä häipyy maisemaan 51 numerolla Keskinen, eli on kolmelle ensimmäisellä on jatkopaikka, niin yhden kohtalaksi voitu tarjoutuminen. Lähdön voittajasta ei ole suurta epäselvyyttä, jos ei tekniikkamurheita tule, niin Lehtinen tulee täällä omassa ylhäisessä yksinäisyydessä ja vie viimeinen mutka siitä ja kohti ruutulippua, eli siitä lähtövoittoa ja välieriin 58 numerolla Juuso Lehtinen. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Rapputus nousee 63 numerolla Virtanen, kolmas on 20 numerolla Nikkilä ja Kari Riutuun joutuu 51 numerolla Janne Kettinen. Ja sieltä lähdetään jo matkaa. Hyvin lähtee 64 numerolla Karppinen. Sitten Karppinen ottaa kärkipaikkaa, saa perään. Sitten Aaviton perään kääntää Suhonen. Kärjessä siis menee Reini Karppinen. Reini on asentaja Lempäälästä, häntä tukemassa toiminimi eläinlääkäri Sirkka Pyhälä, Kovikka Lapi, polttokulta Lempäälästä, www.sirkkapyhälä.net ja asema Motors. Kakkospaikalla siellä tulee sitten Joni Haavisto. Jonin budjettajat oli äkkiä lueskeltu. Kolmospaikalla siellä on sitten Rikku Suhonen, Akaan maanrakennusoppelilla. He on tässä kohtaa ne kolme, jotka on vähän erottunut muista ja näyttäisi jatkavan tästä välierien puolella, mutta vielä kierrosmatkaa maaliin. Karppisen johdolla lähdetään. Linta meille kirjoitellut mitään. Linta on Kottorin rohta Pyhärannassa tukemassa kukkakauppa kultapiisku, palo kone ja teksi. Kyllä siellä kärkikolmikko on yhä edelleen turvallisessa keulassa. Katsotaan nyt vielä noin pari mutkaa, että pääseekö siellä Rauvangin haastaan Suhosta, mutta ei ainakaan vielä näytä siltä. Karppisen johdolla käännetään kohti maalimutkaa, eli siitä lähtövoittoon 64 numerolla Reini Karppinen. Kakkonen on haavittu, kolmas Suhonen, neljäs Akkosen numerolla. Rauhan hänen perässään 57 numerolla Kukkula ja sitten tämä kiertelee maaliin 27 numerolla Ronja Jäi. Lähtö 16 olisi seuraavan eli EVK-luokan viimeinen. Kutosrata on tyhjä eli viidellä autolla mennään. Hyvin lähtee 49 numerolla Nansio ja siitä tämän kääntee kakkospaikkaa Nurkuren. Kulmuksen perässä tulee Lehtosen. Eli kärjessä siis on Tyrynousiainen, kakkospaikalla tulee Sami Kukkonen, onko Sami kirjoitellut, Sami on konemyyjä Raumalta, häntä tukemassa varausliike J-Sariin, Suorax, Kendall, Kauneuspalvelut, Eveliina Kivimäki ja Autokautta Fajanssi. Menestyskohdassa noin 80 finaalipaikkaa ja yksi liigakronssi. Se on ihan totta, kyllä Sami on kokenut kuljettaja. Näin sieltä tullaan takasuoraan. Kukkonen on sinne edelleen kakkospaikalla. Nousijainen pitää keulaa, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle. Kolmantena tulee Rami Lehtonen.
kämmekkiä siinä viimeisessä jatkopaikassa. Täällä on yrittäjä Lovia, on vähän tukemassa Lovia autoja. Ei ole aloitettu yrittäjä konekkuja Neurakonin IG Motorsport 100 painekkiu, V. Lahtinen ja maanrakennus T. Evinjänen. Eli nousijat keskeytti näköjään, menee tuon tornin takana, pistää viiva päälle, eli siellä kärjessä nyt Kukkonen ja nyt siellä Lehtonen nousee haattaa jo Kukkosta. Piksusti ei yritä väkisin ohi, koska ykkös, kakkos, kolmos sieltähän tästä vie välierien puolelle. Tämä suoraan tullaan kohti tornia, vähän siellä kyllä Lehtosen kalusto rupeaa sauhuttelemaan, mutka vie siitä. Kyllä Lehtonen sitä vaan lähtöpoita laitaa itselleen kirjauksaa. Sitten tulee 67 numerolla Kukkonen, kolmosjatkaja numerolla 24, Christian Nyström. Sitten tältä kiertelee vielä perässä numerolla 19, Esko Järvinen. Hyvin lähtee, että 74 numerolla. Tässä parissa tulee ykkösen numerolla Salminen jää tämän neljänneksi, kolmannes nousee 46 numerolla Kallionpää. Niin kärjestä on edelleen tietysti, niin on tullut Topias Tikka. Topias on metallimies tuolla Kovinkaisen Kauhajoelta, hän tukemassa Tuisko-osakeyhtiö Raktorityöt Ramiantilla, J.K. Rakenne, Jatspe Oy, Rapalahti Karalse, kummityttö Eena. Tikan johdolla tullaan sieltä, setällä on siellä hyvin immussa, nousee jo vähän sisäpuolissa, ollaan nyt keskimmäiselle. Eli ykkönen ja kakkonen jatkaa siis Aavinaa, niin kolmonen. Nyt siitä sijoitusena vaikutusta käydään kovaa, mä käyn kolme sihteetyksen kärki kaksi, kun hyötyy tästä vähän ja menee parhepeiltä. Siellä vapaa porukkaa ohitte, siellä paratelee asemia, ainakin yksistä numerolla Salminen. Laaksonen parkkeeraa tuonne kolmospisteen jälkeen metsäparkkiin, eli haiskahtaa hinaukselta taas. Täältä tulee kärki jo kohti maalia, pikkusen irvistää nokkapeltin, mutta hyvin pysyy kiinni. Eli siitä lähtövoittoon ja A-finaaliin 74 numerolla Topias Tikka. Toinen A-finaaliin meni ja numerolla 11 numerolla Juuso Salminen, joka tehdään numerolla. Pösterho ja 31 numerolla Jami Aalo. Semmonen oli sitten tupparin huokan ensimmäinen väli, ja nyt siellä pari kappaletta teiltä hinauksia. Kyllä lähtee, että 53 numerolla Jakonovski. Perätalolla on jopa äänille, tulee ilman osumaa, taitaa tulla rengas rikkoa perätaloissa, keskeyttää tuohon keskihampaalle. Kärjessä mennään numero 59, eli Lauri Laineen johdolla Samppa Kalenius kakkospaikalla. Keskihampaassa on keltaista liput, sitten tulee vähän lippuja, numero 30, Ville Perätalo, mustavalkoinen lippu, syy kiilaaminen, eli keskeyttää näiden perätalolle varoituslippu kiilaamisesta. Vetää rinnulla menojaan, niin ei pääse ihan iskuetäisyydet, että Jakonovski on vielä pari mutkaa on aikaa yrittää. Toki toki sijoitus vielä sijoituserää, sieltä mahti nousta vielä finaaliin, mutta näin tulee kärki jo kohti maalimutkaa. Eli siitä lähtövoittoinen A-finaali, 50 Lauri Laine, Inkään A-finaali, 10 numerolla Kappalainen, mutta sijoitus on tämä 23 numerolla Jakonovski, ikävaiheet numerolla Jasperi Kampionpää. Yksi kappale on vielä kumppanipuolta välieriä jäljellä.
Tasainen on rintama. Koivistoko siellä on kyllä ajumaa ja pyörähtää päivänä, kyllä jatkaa nyt siinä pyörähtää sen. Eli Penttilä menee siellä keulassa, sitten on Simka kakkospaikalla loimaan väreen, eli Miro Silvennoinen. Nyt siellä taitaa joutua isotuovolla keskeyttää, vähän siltä näyttää, jää tuonne keskihampaalle. Kyllä Penttilä johdolla kierros matkaa maaliin, pieni välimatka siinä kakkospaikalla tuodaan Simka tonne ja nyt siihen nousee haastaa 37 numero 3 Koiviston Marko kientää täällä peidän lähellä, oli sinne hyvällä paikalla eikä aamuskaan mennessä. Vähän tuli kontaktia ja jäi sinne joukko hännille. Lippuja meille ei mitään ole kyseisestä lähdöstä tullut. Penttilä kääntää sieltä jo kohti takasuoraan. Näyttää hyvältä Kimmon kannalta. Vielä 200 metriä ja ruutulippu heiluu ja paikka on sitten tuupparinluokan A-finaalissa. Eli siitä lähtö voittaa 73 numerolla Kimmo Penttilä. Ja toinen sijoituserää jatkaa numerolla 5 Suvi Perho. Jotain ongelmia, se tuli 25. Alas kuuluu, ne voittuu turvalippu, eli Lehtinen Heli, Rekola Lehtonen, Nieminen Suhonen ja ykkönen takkuinen A, kolmannen nelonen sijoituserää. Siihen nousee haastaa Lehtonen, kyllä pitää kakkospaikkaa. Lehtosella on jotain ongelmia, tutuu neljännä ja kolmannessa on 26 numerolla sieltä Nieminen. Rekola menee kärjessä menojaan, Nieminen on kakkospaikalla. Heliin Lehtonen, kaksi mustaa Volvoa on siellä sijoilla 3 ja 4. Taitaa olla itse asiassa Lehtonen sinne edellä. Nelospaikalla tulee sitten Heliin, niin täältä tulee kärki jo. Lähtee viimeiselle ringille, eli Rekolla juurilla mennään. Kakkospaikalla on Lehtonen, Taitaa olla Stuhlen paperengas, mikä pyörii tuossa keskellä rasaa. Mutta hienosti kolmella pyörälläkin mennään. Jotain lippujakin tulla vielä. Eli Suhonen siinä jatkopaikalla. Hän on viidentenä, kun neljätettä ikään kuin jatkaa. Ykkönen, kakkonen, aaha, kolmonen, nelonen sijoituserään. Kärki tulee täältä jo kohti maalimutkaa Rekolan johdolla. Tilanne muuttuu Patonville. Lippu ja 34 Riku Suhonen mustaurasi rengas irti. Eli Suhoselle tekniikkalippu siitä. Lähtövoittaja A. Rekola niin 26 numerolla. Nieminen tiltoperää 48 numerolla Lehtonen. Ja pojan tiltoperin jatkaa numerolla 8 Rami Heli. Suhonenkin raahautuu Opelillaan kohti maalia, mutta takarengas on tosiaan tuossa pääsuoralla. Seuraavana on sitten toinen EVK-välierälähtö, eli lähtö 21. Siihen osallistuu Petri Honkakava, Säkylä Nuoa, Open Lastara, Toni Virtanen, Rauma Nuoa, Fertinpaja Patsilla, Harri Virtanen, Somero Nuoa, Hartsanpaja Matsta, Eemeli Jalavikko, Huittista Nuoa, Koantiin, Tyssykylä Volvo, Samuli Saarella, Saksamalla Nautourheilija, Toyota Corolla, ja Reini Karppinen, Tiikalan urheiluautoilija, Tulppa Kade. Honkakankaalla siellä on varoituslippu alla. Alku erästään, mikä hän on voittanut. Virtanen on... Hyvin lähtee 54 numeroa Saarella. Saarella johdalla Jalavikko, sitten 101 numeroa Honkakangas hänen perässään. Tulee Virtasen perässä. Siis Toni Virtanen, hänen perässään tulee Harri Virtanen, Karkkisen Reini pitää perää. Tässä kohtaa mennään ensimmäistä kertaa tuonne kolmas pitkälle. Eli
eli sieltä 1 ja 2 vie A-finaaliin, kolmos ja nelos siellä sijoituserään. Saarella ja Horvassa tullaan, Jalavikko haastaa hyvin siinä kakkospaikalla. Harppisella vähetään ongelmia, tulee siellä muiden perässä. Kolmas paikalla siinä on 101-numerolla Hunkakarma. Nyt siinä Haakannassa jalkikko vähän painii sitä, että Vaarava hiukan hyötyy ja pääsee vähän varkuteen kärjessä. Nyt käydään tuossa viimeinen siltuverta vääntöä, sieltä antaa nousta. Virtasen Harri itse asiassa nyt nelospaikalle nousee siitä ohi Toni Virtasen. Vielä puolikierrosta matkaa maaliin, kärkikolmikko tulee tuolla jo takasuoraan. Tilanne muuttumaton kärkikolmikon osalta, näin tästä kohti luukulippua. Eli siitä lähtöpoitto ja A-filaaniin Samuli Saarola, niin ikään 70 numerolla Jalavikko, tiltoterään menee 101 numerolla Peltarangas. Sitten on vielä yksi sijoituserä paikka tarjolla, sen kirjauttaa nimisen numero 13 Harri Virtanen. Hänen jälkeensä tulee 63 numerolla Toni Virtanen ja sitten täällä viimeisenä maalin näkee 64 numerolla Reikki. Häviää siinä itse asiassa kaikki siellä kakkosvaiheen ottaa 36 numeroa Laapotti, hänen perässään tulee 115 Helenius, sitten on Nikkilä, Nikkilän perässä tulee 39 numeroa Joni Haavisto, kärjessä menee siis OJ Olssi kuljettajana Markku Lempiäinen. Seiskahan ei siis viivalla ollut, eli Kukkonen ei osallistunut ollenkaan tähän, eli viidellä autolla mennään. Yhden kohtaloon sitten karsiutuminen. Tässä kohtaa se näyttää, että se on Joni Haavisto, mutta vielä reilu kierrosmatkaa maaliin. Lempiänen lähtee sitten viimeiselle kierrokselle. Hyvin sieltä nousee 115 numeroa Helenius. Kakkospaikalla seuraava sitten sisällä kyllä onnistuu, nousee tämä toisis. Laakotti lähtee nyt haastamaan itse asiassa kärkiautoakin, tulee sieltä ulkoreunaan. Ja kyllä Helenius vetää reijän kiinni, pitää kakkospaikan Laasot sieltä kolmantena. Leveitä lavet tulee siellä Erkki Nikkilä nelospaikalla. Haaviston Joni ottaa häntä. Haavistolla on sinne vielä puolikierrosta aikaa voittaa ohitusta, se tietäisi paikkaa sitten sijoituserän puolelle. Muuten mennään makkarajonoon, jos tässä järjestössä tullaan maaliin. Lempiäinen hyötyy muiden painimista, kärjessä tulee kohti lähtövoittoa vielä viimeinen mutka siitä. Näin välierä voittoa jo A-finaaliin Markku Lempiäinen, toistaa A-finaaliin Tero Hedenin. Sijoitetään polkastuun ja Laasahtiin ja polkastuun Lamilla Haavissa nousee sijoitettiin. Näin saatiin tuo EVK-ulkana välierä. Näin päästään retkelle. Sitten katsotaan kolmanneksi, joka nousee 66-numerolla Virtanen ainakin hetkessä valmiin. Toki vähän Kallionpää ottaa kolmospaikkaa. Perätalo keskeyttää todennäköisesti ykköspisteen jälkeen vähän liitä näyttää. Ei kyllä itse lähtee jatkaan. Muut on kyllä jo kaukana menossa. Eli voittajahan tuosta vaan nousee sitten A-finaalin puolelle. Edelleen tullaan Jakonuskin johdolla, kun on kierrosmatkaa maaliin. Kakkospaikalla on siinä. Eli perätalo keskeyttää tuonne kaakospisteessä takasuoralla, eli pikku vinaus meillä on tässä tämän lähdön jälkeen. Jakonovskin johdolla mennään perähevosenkenkää tai miksi katsotaan nyt sanosta pitkää vasuria, mikä tuo vaihtuu asfaltille ja sitten taas soralle. Ja pikku oikein nykyä tuohon mäkeen ja kohti tätä maalimutkaa. Nyt siellä on tiukkaa vääntöä, onko siellä jotain ongelmia Jakonovskilla. Siellä nousee itse asiassa Österholmi kärkeen. Jakonovski putoaa kakkoseksi.
Eli siitä lähtövoittoja A-finaaliin numerolla 7, että Mika Röstälä on toinen 23 numerolla. Jakonovski hänen jälkeen tulee 86, Alki on päästetty. Viitetään hänen Victorin jälkeen A-finaaliin. Ja perätällä ketselti. Näin ampastaan makkaa. Hyvin lähtee, että 48 numerolla on Lehtonen, mikä on pahimmillaan olla heti. Tuolla tarvii sitten kolmas paikasta väännetään, kyllä siihen nousee numerolla 13 Harri Virtanen, hänen jälkeen tulee 101 numerolla H.A. Kangas. Muukalla on tällainen ongelmia, nyt siellä nousee Helin itse asiassa hänen ohi neljänneksi. Perään pitää tässä kohtaa Joni Haavisto. Tiukkaa kilpanajoa, siellä kaikki kuuskalusto on ihan lähellä toisiaan, mitään ei pysty vielä sanoa, reilu kierrosmatkaa haaliin. Kyllä kuuskassa tupakoi siltä kärkijalkoa, eli Rami Lehtosen puolelta. Se ei hoittaa menoa, hyvin on veto ja kakkospaikalla syyttää vielä. Paikka siinä, ei riitä. Kaksikko vähän karkaassa, kolmas paikalle on noussut Heliin, ja sitten neljänteen tulee numero 13 Virtanen, hän pöydättää Huppakangas. Haavit riihelee pitkään luisilla sinne laatupalvelun jolvolla sijoittaa. Tässä on kuudes. Nyt siellä on Laapot itsensä kärkeen, kun on puolikierrosta matkaa maaliin. Lehtonen on joutunut antaa vähän periksi. Ja siinä isku etäisellä, mutta kyllä hyvältä näyttää, että Laafotin kannalta saa vähän revittyä pari kolme auton mittaa. Tero on siihen vielä viimeinen mutka. Kyllä sitä lähtökoitoja Aafinaalipaikan ottaa kulkuttuun Laafotin. Toinen on 48-numalla Lehtonen, tulee 13-numalla Virtanen, hän jälkeen 8-numalla Heliin. Se tulee Haavisto, sieltä 101-numalla Honka Kaunas. Näin poistuu turvalippu. Tikka sisältä niin ikään se, että tikkaa siellä sisäpuolella, tikka menee kärkeen, saa mennä kakkut paikalle, kolmannella Ysteri Holmi, hänen perässään Kvendir, tulee 37-numerolla Pojola, Pojola on seuraava Kralin. Tikan johdolla tullaan sieltä ensimmäistä kertaa kohti tornia tuolta takaputkasta. Salminen sitten kakkospaikalla, hänen perässään tulee Österholmi, Österholmin perässä Kenttilä, sitten tulee Kentilyn perässä 37 numerolla Pojola, Pojolan perässä tulee Kalenius. Tikka lähtee pikkuista karkuista vajaa. Tämä on yksi pitää nähdä sama juttu, että tulokas sijaan. Penttilän kannalla tulee sen kuvan. Siellä pyörähtää. Nattaa siitä, mutta kärkikuusikko karkaa karkumatkalle. Kärjissä saa tikka pikkusen revittyä koko ajan lisää eroa Salmiseen nähden. Reilu kierros on matkaa maaliin. Näin, että lähtee 74 numerolla Tobias Tikka viimeiselle rengille, niin ikään 11 numerolla Maksikkoon vähän karkkeilla solmussijasta siinä vielä väännetään, nyt siellä nousee vastaan Penttilää Pojola, mutta ei onnistu Penttilä mitään paikkaa neljäntenä. Lähdee laitukin viimeiselle datakierrokselle. Kärki tulee viimeistä kertaa tuolla takamutkassa. Kohti tornia edelleen tullaan tikan johdolla. Kyläosannalta näyttää hyvältä vielä viimeinen mutka siitä, jos ei mitään ihmeellistä satu, niin siitä. Tyyttistä laatupalvelu JM. Tuuparin luokan voittoa 74 tänään numero 17, Mika ja Röhtö, ja sitten Pentilä on neljä. Nyt on kuntia mitään, siinä oli Kalenius ja Kujola, mutta se sieltä. Näin poistuu turvalippu, eli Rikolla Saarella oli pieni nieminen, Jalavikki Helenius laahutti. Kolme kierrosta ja siirretään EVK-luokan voittajan. Tyyllä, että sisältä rekoa. Niin, vaan. Helenius.
tai tapahtuu sitä, hyötyy 54 numerolla Saarella, Saarella on kärkipaikkaa. Sitten tulee Likku ja 26 numerolla Ari Nieminen, Virppi Lähtö, eli 26 Nieminen, Virppi Lähtö. Hän on siellä itse asiassa viimeisenä, hänen perässään tulee 44 numerolla. Kädessä mennään edelleen Saarella johdolla, sitten on Ätsäpäri ja taitaa Rekula olla siellä kakkospaikalla. Laapoti nousee siellä kolmanneksi, nelospaikalle putoo Helenius. Heleniuksen perässä tulee Jalavikko. Tullaan ensimmäistä kertaa Tosmin kohdalle kaksi kertaa matkaa maaliin. Kyllä siellä Rekula nousee haastaa kärkiautoa, eli Saarelaa. Ei ihan riitä Laapotilla. Laapotti on siinä ihan tuntukas kolmantena. Nyt siellä menee leveitä Lari ja kärkiautot. Jalavikko on tänne neuvopaikalle. Ne on viidentenä 115 numerolla Helenius. Sitten tietysti Helenitsen ja Sefiäinen. Virppi Lähdön saanut 26 numerolla Nieminenkin takasuoralla. Nyt siellä taisi kaatua yksi kappale kalustoa tai ainakin pöly nousi. En ole ihan varma, kun ei näin sokea, niin että näin noin pitkälle. Olisiko se ollut itse asiassa Laapotti, pääsi se jatkaa sieltä kuitenkin. Sitä hyötyy kyllä nyt kärjessä sitten 54 numerolla Saarella. Yhtä selvänä kakkaan on 51 numerolla Rekula. Menee tää hitaasti liikkuvaa auto, eli tänne keskeyttää 26 numerolla Nieminen. Jalavikko parantelee tältä asemia ja rupeaa haastamaan siinä Heleniutta, mutta vitospaikalle sinä puutos Laapotti, jotain tuo takana tapahtuu, sitä en ihan nähdä mitä, mutta hän on siinä vitospaikalla, hänen perässään tulee Lempiäinen, Virppi Lähdön ottanut. Nieminen siis keskeytti, kärki tulee täällä kohti ruutulippoja Saarella, johdolla tullaan, vielä on parisataa metriä matkaa maaliin, nyt siellä vetelee Jalavikka leveitä laveita, putoaa viidenneksi. Ja täältä Uittisten laatupalvelu JM EVK-luokan voittoa 54 numerolla Savonlisaarella. EVK on toinen numerolla 69, Ville Rekola. Sitten on turvallinen välimatka, katsotaan sieltä Jalavikko lähtee ja taistelee kolmospaikasta pystyyllä sille. Ei ole, kyllä kolmospaikan ottaa Laatutti neljätän tänään 70 numerolla Emeli Jalavikko, 5 numerolla 44 Markku Lempiäinen. Ja sitten siellä itse keskeytti numerolla 115 Tero Helenius, hän on tänään sitten. Kuudes ja